Mä oon tosiaan Harri Laurikka, Pioneer ry:n toimitusjohtaja ja tervetuloa tähän meidän tietoiskuun hiilidioksidin poistosta ja siitä, mikä rooli sillä voi olla ehkä suomalaisissa kunnissa. Meillä on nyt semmoinen ajatus, että mä pidän ensin lyhyen esityksen tämmöisellä otsikolla hiilidioksidin poisto, mikä muuttuu, ja sen jälkeen meidän toimialapäällikkö Erika Laajalahti kertoo sitten vähän enemmän hiilidioksidin poistosta ja siihen liittyvästä politiikasta. Erika on Harjavallassa tällä hetkellä. Ja sitten meillä on vielä kommenttipuheenvuoro Pauliina Jaloselta Kuntaliitosta. Kiva, kun pääsit Pauliina mukaan tähän tilaisuuteen. Kiitos. Mutta lähdetään liikkeelle. Otatko Iida seuraava kaava? Ihan ensimmäinen kysymys tietysti on se, että miksi hiilidioksidi pitää poistaa. Tuossa ylhäällä näkyy kuva siitä, mitä meidän vuosittaisille päästöille pitäisi tapahtua, jos me halutaan ilmastotavoitteista pitää kiinni. Eli nythän päästöt on vielä noussut ja niiden pitäisi kääntyä aika nopeasti laskuun ja jossain vaiheessa meidän pitäisi päästä tämmöiseen nettonolla tilanteeseen, jossa päästöjä ei tule enää enempää kuin meillä on sitten hiilinieluja. Ja sitten sen jälkeen meidän pitäisi itse asiassa ruveta poistamaan hiiltä ilmakehästä. Ja tämä on tietysti sen takia, että tuossa alempana näkyy sitten, että mitä tuo sama tarkoittaa kumulatiivisena eli kertyvinä päästöinä. Ja vasta siinä vaiheessa, kun saavutetaan tuo nettonolla, niin nämä kumulatiiviset päästöt alkaa sitten pikkuhiljaa kääntyä laskuun. Ja ne kumulatiiviset päästöt on ilmastonmuutoksen kannalta tärkeitä, koska ne aiheuttaa sen lämpötilan nousun. Eli vasta sitten nettonollan jälkeen meillä on mahdollisuus pikkuhiljaa alkaa tulla alaspäin noissa lämpötiloissa. Otetaan seuraava. No, kun me puhutaan hiilidioksidin poistosta, niin yleensähän me on puhuttu metsistä Suomessa. Metsät sitoo, kasvavat puut sitoo hiiltä, mutta myös maaperä. Sitten meillä on suot tai turvemaat, jotka sitoo hiiltä. Ja sitten me voidaan esimerkiksi biohiilen avulla sitoo hiiltä. Mutta sitten meillä on teknisiä keinoja tehdä tämä sama. Ja tyypillisesti on niin, että näillä teknisillä keinoilla tämä pysyvyys, jolla me saadaan tämä hiilidioksidi sidottua, on pidempi. Eli tämä kuva on EU:n ilmastopaneelin tekemä ja siitä näkee, että jos me puhutaan näistä luonnon hiilinieluista, niin me puhutaan vuosikymmenistä vuosisatoihin. Ja sitten kun me mennään tämmöisiin teknisiin keinoihin, niin meillä on mahdollisuus todella pitkään sitoa se hiili pois ilmakehästä. Ja sitten on erilaisia välimuotoja. Ja nyt ehkä semmoinen yleinen ilmiö on se, että ilmastopolitiikassa näiden pysyvien poistojen painoarvo on kasvamassa ja me tullaan näitä tarvitsemaan näiden luonnon hiilinielujen rinnalla. Otetaan seuraava. No, tässä kuvassa on kerrattuna sitten Euroopan unionin ilmastotavoitteet, eli vuoteen 2030 mennessä EU on sopinut vähentävänsä 55% päästöjä tuosta vuoden 1990 tasosta, ja sitten meidän pitäisi päästä siihen nettonollaan Euroopassa 2050. Ja nyt
välitavoitteeksi on nyt komissio viime vuonna esittänyt 90% päästövähennystä 2040. Nyt tämä uusi komissio, joka aloitti työnsä joulukuussa, niin se on sitoutunut tähän tavoitteeseen ja tulee muodollisesti esittämään ihan kohta muutoksen EU:n ilmastolakiin, johon tällä hetkellä on jo sidottu nämä 2030 ja 2050 tavoitteet. Eli sinne tulee sitten välitavoitteeksi todennäköisesti tämä 90%. No se on vasta komission esitys ja siitä sitten keskustellaan vielä, mutta näette niin kuin suuntaa antavan linjan, mihin niin kuin tämänhetkinen komissio on sitoutunut menemään. Tämä on merkittävä ponnistus, että se ei tule ihan tuosta vaan niin kuin kohta nähdään. Mennään eteenpäin. No, tässä kuvassa on näytetty luonnonhiilinielujen kehitystä Euroopan unionissa ja siinä näkyy nyt sitten lainsäädännössä oleva tavoite vuodelle 2030, eli silloin luonnonhiilinielujen maankäyttösektorin pitäisi olla noin 310 miljoonaa tonnia sitoo hiiltä koko Euroopassa. Me nähdään, että nyt viime aikoina koko Euroopassa nämä luonnonhiilinielut on mennyt itse asiassa alaspäin. Nämä ei tule vaarantamaan tätä 55% päästövähennystavoitetta, jos vaikka oltaisiin tässä tilanteessa, koska tämä on viritetty niin, että Euroopan unioni vähentää itse asiassa enemmän kuin 55%, jos tähän tavoitteeseen päästään. Mutta nyt ihan viime kuukausien aikana, niin useissa jäsenmaissa on saatu tietoja, että näitä hiilinieluja on yliarvioitu. Näinhän on käynyt Suomessa, mutta näin on käynyt myös esimerkiksi Saksassa, joka on tosi iso jäsenmaa, ja siellä on nämä luvut heilahtanut ihan merkittävästi, ja näitä jäsenmaita on muitakin, jolloin nyt näyttää siltä, että jopa tämä nykyinen taso, mikä tässä kalvossa on kuvattu, niin alkaa olla vaarantunut, ja se alkaa jo vaarantaa tämän 55% päästövähennystavoitteen. Otetaan seuraava. Eli jos me halutaan tähän 90% päästövähennystavoitteeseen 2040 päästä, niin se vaatii merkittävää päästövähennysten ja muiden ilmastotoimien kiihdyttämistä EU:ssa. Tämän hiilidioksidin talteenoton roolin pitää kasvaa nopeasti, jotta tämä ilmastotavoite on saavutettavissa. Ja se johtuu nimenomaan osin tästä, että viime aikoina nämä tiedot luonnon hiilinieluista on ollut aika huolestuttavia. Meillä on myös haasteita esimerkiksi uusiutuvan energian kanssa, eli tässä on monen tyyppisiä haasteita. EU on tosi kaukana itse asettamastaan tavoitteesta vuodelle 2030, ja nykyinen vauhti, jolla me edetään kohti näitä tavoitteita, niin ei ole alkuunkaan riittänyt. Puhumattakaan sitten tuosta vuoden 2040 tasosta, joka vaadittaisiin. No, komissio on jo viime vuonna esittänyt, että jos tämä tavoite halutaan saavuttaa, niin näiden hiilidioksidin teknisten keinojen pitäisi olla itse asiassa suuremmat kuin luonnon hiilinielut 2040. Kaiken kaikkiaan se hiilidioksidin tekninen talteenotto olla korkeammalla tasolla. Ja komissio ei kovin paljon laskenut enää lisää näiden luonnon hiilinielujen varaan, mutta silti tämä tavoite, joka silloin linjattiin, niin näyttäytyy nyt näiden ihan tuoreimpien tietojen valossa aika haasteelliselta. Ja joka tapauksessa tämmöisellä biogeenisellä ilmasta napatulla hiilidioksidilla tulee olemaan hyvin merkittävä rooli, ja senkin pitäisi kasvaa 75 miljoonaan tonniin, kun lähtötaso on tällä hetkellä suurin piirtein 0. Ja tosiaan nämä viimeaikaiset tiedot alleviivaa tätä tilannetta.
Ja nyt on tietysti hyvä huomioida myös se, että tämä kaikki vaatii todella paljon investointeja Euroopassa, ja nyt meillä niin kuin, näitä investointiresursseja nielee mitä ilmeisimmin meidän puolustustarpeet, niin tämä on tämmöinen ylimääräinen haaste tähän tilanteeseen. Tässä niin kuin muutama huomio tästä lähtötilanteesta, mikä meillä on tähän hiilidioksidin poistoon, ja nyt me voitaisiin tehdä niin, että Eerika jatkaa sitten tästä eteenpäin. Kiitos Harri. Ja toivottavasti ääni kuuluu. Kuten tuossa alussa mainitsinkin, niin pahoittelut, olen täällä tien päällä. Tuolla taustalla näkyy Suomen ensimmäinen vihreän vedyn ja synteettisen metaanin tuotantolaitos. Olen siis Harjavallassa. Eli hyvinkin täällä tämän päivän aiheen kanssa konkreettisesti tekemisissä. Ja katsotaan tätä vähän nyt sitten niin kuin tarkemmin siitä näkökulmasta, että mitä meillä Suomessa on näiden hiilidioksidin talteenoton ja hiilenpoiston ratkaisujen osalta meneillään ja mihin kaikkeen meillä olisi mahdollisuuksia ja sitten toisaalta, että minkä tyyppisiä toimenpiteitä kunnissa voidaan tehdä, jotta näiden hankkeiden toteuttaminen olisi helpompaa. Nyt mä katson, että saanko mä itse liikutettua. Näköjään saan, Iida, eli mä sain tämän hallinnan tästä käyttööni. Mutta, ja tosiaan unohdin esitellä itseni, Laajalahden Eerika, meillä Bioenergia ry:ssä toimialapäällikkönä vastaan hiilidioksidin talteenotosta, käytöstä ja varastoinnista ja hiilen poistoista. Ja tässä ensimmäisessä kuvassa samaa viestiä, mitä Harri tuossa jo terottikin, eli ylipäätänsä näiden ratkaisujen keskeisimmät ajurit, mitä ne ovat? No, ne ovat meidän ilmastotavoitteet ja sitä kautta tapahtuva murros taloudessa ja teollisuudessa ja siinä, miten me tehdään asioita ja toisaalta siinä, että meidän on tosiaan kyettävä ottamaan hiilidioksidia pois ilmakehästä. Ja tässä kuvassa näkyy EU:n osalta polkua 2040-2050 ilmastotavoitteiden. Erika, mulla se ei vaihdu kyllä tämä kuva, että saisiko Iida seuraavan kuvan? Okei, Iida. Joo, mä oon vaihtanut tälle kakkosdiaan, että toivottavasti se siirtyy. Okei. No tehdään Iida niin, että sä vaihdat sitä sieltä, mutta jos vaikuttaa siltä, että ehkä muutkin näkyykö siellä kuulijoille EU-ilmastotavoitteita ja graafista. Tässä kuulijat pystyy kyllä itsekin tosiaan siirtämään. Okei, näkyy oikein ja hyvä. Joo. Eli kuten sanottu, niin EU-tasolla komissio on viime vuonna antanut tämän tiedonantonsa 2040-tavoitteesta, mistä Harri mainitsikin. Ja tähän liittyen niin komissio julkaisi myös tällaisen teollisen hiilenhallinnan tiedonannon, jossa täysin suoraan sanottiin, että EUlla ei ole yhtään sellaista 2040-skenaariota, jossa tämä 90% nettopäästövälennystavoite saavutettaisiin ilman merkittävää hiilidioksidin talteenoton ja teknisten ja hiilenpoistojen ratkaisujen skaalaamista. Ja jos me nyt niin kuin mietitään sitä, että me ollaan vuodessa 2025, meillä on 15 vuotta aikaa vuoteen 2040, ja jos talteenottoa pitäisi tapahtua EU-tasolla semmoinen 300 miljoonaa tonnia, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on aika kiire tehdä niitä toimenpiteitä, joilla kohti tätä polkua mennään, koska tällä hetkellä ei vielä olla kovinkaan suurella tasolla. Meillä on EU:ssa hankkeita niin biogeenisen hiilidioksidin talteenottoon kuin sitten hyötykäyttöönkin, mutta jos me puhutaan näistä teknisistä hiilen poistoista, niin silloin puhutaan tästä nimenomaan hiilidioksidin poistamisesta ilmakehästä ja pysyvästä varastoinnista. Eli paljon on työsarkaa ja tähän kaikkeen niin meillä on Suomessa aika hyvät eväät tarjota ratkaisuja. Jos mennään Iida seuraavalle slaidille. Näkyykö teille sinne tämä seuraava slaidi? Mä itse jouduin esitettävän kohtaan. No niin. Näkyykö nyt toi Suomen
kasvihuonekaasupäästöjen kehitys sinne. No, toisaalta sitten meillä on ilmastotavoitteita ihan kansallisellakin tasolla. Itse asiassa hyvin kunnianhimoisia sellaisia. Meidän 2035 hiilineutraaliustavoite on 10 vuoden päästä. Ja jos olette viimeaikaista julkista keskustelua tähän aiheeseen liittyen seuranneet, niin meillä on aika suuria haasteita tämän tavoitteen saavuttamisessa. Siihen on monia syitä. Yksi keskeinen syy on, että kehitys meidän hiilinielujen puolella on ollut epätoivottua ja siten ollaan erilaisessa tilanteessa kuin mikä oli silloin, kun tämä tavoite on asetettu. Mutta jos mietitään, että mitä me todella voitaisiin tehdä 10 vuodessa, jotta tämä tavoite voitaisiin saavuttaa, niin nämä teknisten hiilenpoistojen ratkaisut on merkittävä mahdollisuus. Ja ministeri Mykkänen viime kesänä, kun tämä ilmastovuosikertomus julkaistiin, josta tämä kuva on, niin hän totesi, voitaisiin tätä tavoitetta lähteä saavuttamaan kunnianhimoisten päästövähennysten rinnalla. Ja toki kansallisten ilmastotavoitteiden lisäksi meillä on sitten myös kuntatason ilmastotavoitteita, meillä on yritystason ilmastotavoitteita ja nämä kaikki edellyttää tavalla tai toisella teknisten hiilenpoistojen edistämistä. Nyt mennään seuraavaan diaan. No, mitä hiilenpoistoratkaisut? Näistä on monta nimeä. Puhutaan hiilinieluista, hiilenpoistoratkaisut, ehkä tämmöinen niin kuin englanninkielen carbon removal methods, ehkä parempi käännös. Ja sitten jos puhutaan erityisesti teknisistä hiilenpoistoratkaisuista, niin ne on noista vaihtoehdoista noi ympyröidyt. Ja jos sitten mietitään Suomen kannalta keskeisistä teknisten hiilenpoistojen ratkaisuista, niin silloin me puhutaan biohiilestä, eli englanniksi biochar, tai sitten tästä bio-CCS tai BECS, eli biogeenisen hiilidioksidin talteenotosta ja varastoinnista. Ja tällä hetkellä meillä on jo biohiilen tuotantoa Suomessa, muutama laitos ja useampi uusi tuloillaan. Meillä on siitä parempi kuva vähän myöhemmin. Ja biogeenisen hiilidioksidin talteenoton osalta meillä on useita hankkeita vireillä, mutta tämän varastoinnin osalta ei ole vielä hankkeita, mutta ottaen huomioon Suomen merkittävät biogeenisen hiilidioksidin resurssit, niin meillä on kyllä ehdottomasti EU:n tasolla Ruotsin jälkeen suurin potentiaali tuottaa teknisiä hiilenpoistoja nimenomaan tällä tavalla. No, sitten nämä pari muuta ratkaisua, tämä DAX eli suoraan ilmakehästä talteen otettava hiilidioksidi ja varastointi. Tällaisia laitoksia on olemassa maailmalla, mutta mittakaava on semmoinen niin kuin 1000 tonnia vuodessa versus sitten jos me mietitään näitä biogeenisen hiilidioksidin varastoinnin hankkeita, niin silloin me puhutaan sadoista tuhansista tai miljoonista tonneista, mitä yksi pistelähde voi tarjota. Eli mittakaava täysin eri ja kustannukset tosiaan sitten ratkaisuiden osalta myös merkittävästi erilaiset. Eli tämä bio-CCS tai BECS ja biohiili on teknisten hiilenpoistojen ratkaisuista kustannustehokkaampia ja teknologiselta kehitystasoltaan kehittyneimpiä maailmassa tällä hetkellä. Mennään seuraavaan diaan sitten. No, biohiilestä vielä erillinen slaidi. Eli biohiiltä siis tuotetaan pyrolysoimalla biomassaa, eli kuivatislaamalla korkeissa lämpötiloissa, hapettomissa olosuhteissa. Ja täten tuotetaan tällaista hiiltä, johon se hiilidioksidi on erittäin pysyvästi sitoutunut. Ja teknologiasta riippuen tästä tuotannon yhteydessä voi syntyä myös erilaisia muita asioita, esimerkiksi tällaisia pyrolyystisleitä, kaasuja ja sitten aina syntyy myös lämpöä.
ja tämä lämpö näissä olemassa olevista laitoksista hyödynnetään meidän kaukolämpöjärjestelmässä. No, biohiiltä voidaan käyttää erilaisiin käyttötarkoituksiin, vesien puhdistukseen, maanparannukseen, viherrakentamiseen, rakennustuotteisiin. Ja biohiilen tuotanto on merkittävästi skaalautumassa Suomessa lähivuosina, eli ollaan meidän jäsenistöltä eli biohiilitoimijoilta kyselty, että minkä tyyppisiä suunnitelmia on, ja näiden selvitysten perusteella on arvio, että tämän vuosikymmenen loppuun mennessä biohiilen tuotantoa voisi Suomessa olla semmoinen vajaa 170 000 tonnia biohiiltä, sitä itse hiiltä, joka vastaisi sitten tuommoista 0,4 miljoonan tonnin teknistä hiilinielua, koska siihen 1 tonniin biohiiltä on sitoutunut noin 2,5 tonnia hiilidioksidia. Ja biohiilen osalta niin keskeistä tämän tuotannon skaalaamisessa on sen konkreettisen biohiilituotteen kysynnän kasvattaminen. Ja Suomessa on tehty erilaisia pilottiluonteisia biohiilen käyttöprojekteja kunnissa, mutta mitään vakiintuneita hankintakriteereitä tai tavoitteita ei ole otettu käyttöön missään Suomessa. Ja tämä julkisen puolen kysynnän kasvattaminen on aivan merkittävä ja tarpeellinen osa, jolla me voitaisiin biohiilen tuotantoa Suomessa skaalata. Sitten mennään seuraavaan diaan. No, nykyinen hallitus on parin vuoden takaisessa hallitusohjelmassaan nostanut tämän hiilidioksidin talteenoton tämmöiseksi yhdeksi ilmastopolitiikan keskeiseksi prioriteetiksi. Ja hallitusohjelmassa linjattiin erittäin kunnianhimoisia tavoitteita hiilidioksidin talteenotolle, josta keskeisin on tämä, että vuoteen 2035 mennessä niin kaikki suurista pistelähteistä lähtöisin oleva hiilidioksidi otettaisiin talteen. Ja tätä varten hallitus oli valmistelemassa tarvittavia kannusteita investointien edistämiseksi. Ja ehkä näin pari vuotta tämän hallitusohjelman julkistuksen jälkeen niin voidaan nyt todeta, että ihan tällä polulla ei olla, mutta jotain kuitenkin on tapahtunut. Eli meillä on useampi hiilidioksidin talteenoton ja hyödyntämisen hanke jo saanut tämmöistä investointitukea. Ja muun muassa tämä paikka, missä tällä hetkellä olen, eli P2X:n Harjavallan vihreän vedyn ja synteettisen metaanilaitos on muun muassa saanut investointitukea tälle hankkeelle, ja myös muutama muu hanke on tällaista jo saanut. Eli edistämistyötä on tehty, ja lisäksi tänä vuonna on tulossa tällainen 140 miljoonan euron kannuste hiilidioksidin talteenoton ja teknisten nielujen hankkeille. Lisäksi on pyritty edistämään tällaisia regulaatiopuolen toimintaedellytyksiä myös hiilidioksidin talteenoton ja varastoinnin hankkeille, koska Suomessa ei ole geologiseen hiilidioksidin varastointiin soveltuvia kohteita, joten jos Suomessa halutaan toteuttaa tällaisia ison mittakaavan hiilidioksidin talteenoton ja varastoinnin hankkeita, niin me tarvitaan kumppanimaita, joiden kanssa näitä hankkeita toteutetaan, ja se edellyttää tiettyjä toimenpiteitä kansallisen tason lainsäädännössä, ja näitä on edistetty. Sitten mennään seuraavaan. No, tästä meidän hiukan epävarmasta maailmantilanteesta riippumatta, niin vihreä siirtymä ja sen edistyminen, niin sitä ei ole peruutettu. Viimeksi tänään, ainakin täällä tilaisuudessa hyvin vahvasti oltiin sitä mieltä, että vihreä siirtymä etenee. Ja EK ylläpitää tällaista vihreän siirtymän investointien dataikkunaa, ehkä teille tuttu, niin tämän osalta EK on arvioinut viime kuussa, että tänä vuonna tullaan näkemään merkittävä määrä, noin 8,5 miljardin arvosta investointia vihreän siirtymän erilaisiin hankkeisiin. Tämän dataikkunan osalta niin siellähän on siis mittava määrä erilaisia investointihankkeita, paljon tuulivoimaa, akkumateriaaleja, mutta myös paljon kaikkea, joka liittyy biotalouteen ja myös biogeenisen hiilidioksidin talteenottoon, vetyyn, vetyjalosteisiin ja biohiilen ja bioenergiaan. Mutta yleinen huomio näiden osalta tosiaan se, että kaikesta huolimatta niin investointeja edistetään, ja
teollisen murroksen tarve ei ole muuttunut tästä globaalista epävarmasta tilanteesta huolimatta. Sitten siirrytään seuraavalle slaidille. No, ehkä suhteessa tähän niin kuin, kansalliseen tilanteeseen meidän ilmastotavoitteen osalta ja siihen, että meillä on tosiaan aika kiire luoda niitä ratkaisuja, joilla me voidaan tehdä sellaisia asioita, jotta tämä 2035 hiilineutraalius saavutetaan, niin nämä biogeeniseen hiilidioksidiin perustuvat hiilenpoistoratkaisut ovat todellinen vaihtoehto tähän 2035 vuoteen mennessä. Toisin kuin ehkä jostain puheenvuoroista välillä tulee ilmi, niin me ei puhuta mistään utopiasta, me ei puhuta mistään sellaisesta toiminnasta, jota olisi mahdotonta tehdä lähivuosina. Ei. Me puhutaan investoinneista, jotka ovat toki siinä mielessä mittavia, että ne tarvitsevat kysynnän sille tuotteelle tai palvelulle ja rahoitusta sitten todennäköisesti monista erilaisista puroista ja ehkä tarvitaan toimenpiteitä näiden ratkaisujen edistämiseksi, mutta Suomella on tosiaan merkittävä potentiaali niin biogeenisen hiilidioksidin talteenoton kuin biohiilen hankkeiden toteuttamisessa. Suomessa syntyy semmoinen 30 miljoonaa tonnia biogeenistä hiilidioksidia suurista pistelähteistä metsä- ja energiasektorilla. Ja tämä on todella EU-mittakaavassa, niin me ollaan Ruotsin jälkeen toiseksi suurin maa tämän biogeenisen hiilidioksidin suurten pistelähteiden potentiaalin tarkastelussa, eli aivan keskeisessä roolissa myös sit näiden EU-tavoitteiden osalta. Mainitsinkin tuossa, että meillä on energiasektorilla useita hankkeita biogeenisen hiilidioksidin talteenottoon liittyen. Niissä valtaosassa on tavoitteena tuottaa synteettisiä polttoaineita, niin kuin täällä Harjavallassakin, mutta lisäksi siellä on joukossa myös hankkeita, joissa on tavoitteena hiilidioksidin talteenotto ja varastointi. Ja lisäksi meillä on, kuten sanoinkin, niin biohiililaitoksia jo toiminnassa ja lisää tulossa. Ja sen lisäksi, että nyt vähän meillä on pätkii tämä näiden ratkaisujen yhteydessä. Okei, toivottavasti kuuluu. Voitko toistaa tuon äskeisen, se pätkäs vähäksi aikaa? Joo, eli sen lisäksi, että meillä on tämä hieno mahdollisuus tuottaa näitä tarpeellisia ratkaisuja, niin näiden ratkaisujen tuotannon yhteydessä ei pelkästään synnytetä vaikkapa sitten tätä hiilidioksidin poistoa ilmakehästä, vaan myös tuotetaan huolto- ja toimitusvarmaa uusiutuvaa energiaa tukemaan tätä meidän vaihtelevaa energiantuotantoa ja toki luodaan työpaikkoja ja verotuloja ja edistetään myös eurooppalaista kilpailukykyä, joka on myös ollut keskeisenä keskustelussa ja pohdinnoissa, että miten me voidaan varmistaa se, että meillä täällä Euroopassa on myös jatkossa kaiken näköistä teollista tuotantoa ja järkevää myös siitä tehdä globaalissa kilpailussa. Sitten siirrytään seuraavaan slaidiin. Ja tässä sitten ehkä tällainen kuntavaali ja kuntavaaliehdokkaiden näkökulmasta niin mahdollisesti kiinnostava kuva. Eli meidän nettisivuilta löytyy tällainen biogeenisen hiilidioksidin talteenoton, käytön ja varastoinnin sekä biohiilihankkeiden kartta, jonne me ollaan kerätty kaikki sellaiset Suomessa suunnitteilla olevat tai toteutuneet hankkeet näiden kategorioiden alta. Ja sieltä voi käydä katsomassa, että mitä siellä oman kunnan alueella jo nyt tapahtuu. Eli kuten näette, niin hankkeita on vireillä melkein joka puolella Suomea, ihan näin voisi sanoa. Ehkä tuolla vähän on tyhjää itärajan läheisyydessä, mutta joka tapauksessa hankkeita on paljon ja ne ovat toki eri kehitysvaiheissa, mutta kyllä yritykset ovat heränneet siihen, että tässä ollaan olennaisten aiheiden kanssa tekemisissä ja vaikka valtaosa, niin kuin sanoinkin, niin näistä hiilidioksidin talteenoton hankkeista liittyy näiden synteettisten polttoaineiden tuotantoon, niin meillä on sitä biogeenisen hiilidioksidin potentiaalia kyllä ihan erittäin mittavasti, että me voidaan tehdä kyllä kaikenlaisia
ratkaisuja ja tämä biogeenisen hiilidioksidin määrä ei tosiaan muodosta minkään tyyppistä pullonkaulaa toistaiseksi meillä hankekehitykselle. Mutta tosiaan tuolta meidän nettisivuilta voi mennä katsoa, siellä on yksityiskohtaisempia tietoja näistä hankkeista. Sitten siirrytään seuraavaan slaidiin. No me tosiaan yhdistyksenä tehdään edunvalvontaa näiden hankkeiden ja ratkaisujen osalta ja ollaan viime vuonna tehty myös tällainen selvitys. Pohdittiin jäsenistön kanssa sitä, että mitkä asiat on sellaisia näiden talteenottohankkeiden osalta, jotka yhdistää eri hankkeita, mitkä on keskeisiä kysymyksiä hankkeesta riippumatta ja tultiin siihen tulokseen, että tämän hiilidioksidin talteenoton jälkeen lähes aina sitä pitää jollain tavalla käsitellä ja useissa tapauksissa kuljettaa paikasta toiseen. Ja me lähdettiin VTT:n ja tämmöisen yritysporukan kanssa sit selvittämään Suomen tasolla tällaisen potentiaalisen hiilidioksidin kuljetus- ja varastointi-infrastruktuurin rakentamista. Tuossa kuvassa näette Suomen tasolla kaikki suuret pistelähteet ja sitten siellä menee meidän rautatieverkosto ja tuommoisella pinkillä, violetilla, vähän pieni kuva itselleni, mutta näkyy olemassa olevat hiilidioksidin hyödyntämishankkeet ja sinisellä näkyy tällaiset mahdolliset mineralisaatiovarastointikohteet. Ja tässä tutkimuksessa sitten tarkasteltiin sitä tilannetta, että kun me tiedetään, että tosiaan sitä kuljettamista tarvitaan lähes kaikissa hankkeissa, niin olisi järkevää jakaa tätä infrastruktuuria hankkeiden välillä ja sitä tarkasteltiin tällaisten hiilidioksidihubien ja hiilidioksidikeskittymien kautta. Ja keskeinen tulos tästä selvityksestä oli se, että tämä infrastruktuurin jakaminen hankkeiden kesken, jotka ovat lähellä toisiaan, niin madaltaa niitä hankekohtaisia kustannuksia erittäin merkittävästi. Keskimääräinen hankekohtaisten kustannuksen lasku oli semmoinen 30% hiilidioksidin talteenoton ja varastoinnin hankkeiden osalta, eli puhutaan niin kuin erittäin merkittävistä kustannussäästöistä. Ja tämä on toki sellainen asia, jota jos lähdetään toteuttamaan tämmöistä laajamittaisempaa hiilidioksidin kuljetus- ja välivarastointi-infrastruktuuria, niin se tarkoittaa sitä, että tällaisia hankkeita tullaan toteuttamaan ei vain yhden kunnan sisällä, vaan mahdollisesti useamman kunnan välillä. Ja tämä on toki sellainen asia, jota sitten se edellyttää sitä, että kuntien välillä tehdään yhteistyötä, ollaan perillä siitä, että missä mennään ja toki niin kuin jo mahdollisimman alkuvaiheessa kaikki olennaiset tahot ovat suunnittelupöydän äärellä. Seuraavaan diaan. Joo, no niin kuin on ehkä tullut selväksi, niin hiilidioksidin talteenottoa pitää edistää ja kyllä kunnat voivat olla siinä erittäinkin aktiivisia toimijoita. Ja toki niin kuin keskeisimpiä näkökulmia kunnille näiden hankkeiden toimintaedellytysten edistämisessä on omistajapolitiikan ja kaavoituksen kautta suhde näihin hankkeisiin. Hiilidioksidin talteenoton ja varastoinnin osalta eräs jäsenemme pääkaupunkiseudulta on selvittänyt sitä, että kuinka monta lupaa ne tarvitsee heidän hiilidioksidin talteenoton ja varastoinnin hankkeelle ja tulos oli 16 lupaa yhteensä ja se on tietysti niin mittava määrä hankkeelle ja luvitus ja kaavoitus voi kestää useita vuosia, jopa 5 vuotta ja tämä on tietysti niin kuin, haaste, kun ymmärretään se, että meidän ja toki myös toimijoiden intressissä olisi se, että saataisiin näitä hankkeita pystyyn mahdollisimman nopeasti. Ja niin kuin mainitsinkin tuossa jo, niin tämän lisäksi tämä yhteinen infrastruktuuri on sellainen, jossa mahdollisesti vaaditaan kuntien välistä yhteistyötä tässä kaavoituksessa, logistiikassa ja sitten tällaisten hiilidioksiditerminaalien rakentamisen ja näiden edellytysten mahdollistamisen kanssa. Ja ehkä semmoinen niin kuin ensimmäinen asia, mitä jos joku miettii, että mitä voisin tehdä oman kuntani osalta näiden hankkeiden tiimoilta, niin on hyvä selvittää se, että mitä siellä kunnassa tapahtuu, että onko meillä hankkeita ja jos on, niin minkälaisia ne on ja ylipäätänsä niin kun
nostaa tämä aihepiiri pöydälle keskeisenä osana tämmöistä ilmastotoimien ratkaisuportfoliota. Mennään seuraavaan slaidiin. Aurinko paistaa niin kovasti ja itkettää. Ja tämän äskeisen lisäksi, eli tosiaan kuntapäättäjät voivat vaikuttaa erittäin merkittävästi hankkeiden edistämiseen. Ensimmäinen tulikin jo, missä mennään. Miten voitaisiin yhdessä yritysten kanssa saada hankkeita nopeammin eteenpäin. Selvittää myös näitä mahdollisia erilaisia suunnittelujärjestelmiä. Onko maakuntakaavassa valmistauduttu tämmöiseen hiilidioksidin siirtämiseen tai infran rakentamiseen? Jos puhutaan putkista esimerkiksi, niin se on tietysti niin kuin yleensä aika iso harjoitus, kun niitä ruvetaan rakentamaan. Hiilidioksidi voidaan siis siirtää putkilla, rautatiekuljetuksin tai rekoilla. Tämä jäi mainitsematta tuossa infraosuudessa, mutta tällaisista kuljetusmuodoista puhutaan. Ja sitten toki tämä, niin kuin äsken jo vähän totesinkin, että viedään sitä kuntaa etunojaa myös näiden ratkaisujen edistämisessä. Voitaisiko tehdä jotain uusia innovatiivisia kokeiluja. Ja sitten toisaalta tämä hankintamenettelyiden tavoitteellisuus, ehkä tämä niin kuin keskeinen biohiilen osalta. Eli voitaisiko kunnassa tehdä sellaisia toimenpiteitä esimerkiksi viherrakentamisen puolella, jossa biohiili voisi olla mukana. Ja meillä on tarkempiakin kirjoituksia tähän liittyen ehkä jo julkaistu vai ollaanko julkaisemassa myöhemmin, mutta joka tapauksessa, jossa on myös ei pelkästään näihin hiilen poiston ja hiilidioksidin taltioita ja biohiiliratkaisuihin, mutta myös laajemmin bioenergiaan liittyen tällaisia vinkkejä, joita kuntatasolla voidaan tehdä. Mutta nyt, jos oikein muistan, niin tämä taitaa olla ja kyllä olen valmis antamaan puheenvuoron Pauliinalle, ellei oteta kysymyksiä heti tähän väliin. Täällä ei chatissa näytä olevan kysymyksiä, mutta onko siellä, haluatteko nyt tähän väliin kysyä Erikalta tai miksei allekirjoittaneelta jommalta kummalta? No nyt tuli biohiilipyrolyysi, ei siis poistaisi hiilidioksidia ilmasta, vaan elävistä puista ja se vähentäisi meidän nieluja. Miten varmistetaan, ettei nielut supistu liikaa, väheneekö metsäteollisuuden osuus puun käytöstä? No tässä on monta vaikeaa kysymystä. Joo, no ehkä mä voin kommentoida tuohon, että tosiaan niin kuin biohiili sekä biogeenisen hiilidioksidin talteenoton ratkaisuthan perustuu tosiaan molemmat siihen ajatukseen, että biomassa kasvaessaan sitoo hiilidioksidia ilmakehästä. Ja kun sillä tehdään näitä teknisiä ratkaisuja, jossa se hiilidioksidi, joka on sidottu sieltä ilmakehästä, poistetaan sieltä kierrosta, niin tätä kautta saadaan teknisiä nieluja aikaan. Ja toki on selvää, että näiden ratkaisujen käyttämän biomassan pitää olla kestävää biomassaa ja meillä on EU:ssa olemassa kestävyyskriteerit biomassan käytölle ja näitä tulee noudattaa. Ja biohiileen tietysti vaikuttaa se laatu sitten myös tähän pysyvyyteen, eli jos on tämmöistä korkealaatuista biohiiltä, niin tutkimusten mukaan se on hyvinkin pysyvää. Ja sitten täällä oli, että miten varmistetaan sitten, ettei nämä nielut supistu liikaa. No tämä on tämmöinen laajempi kysymys ja koskee tietysti enemmän sitten koko valtakunnan ilmasto- ja energiapolitiikkaa, ja sitähän ollaan juuri nyt tekemässä, ja ministerit varmaan tuossa ensi kuussa näistä aiheista keskustelee. Mutta jos me nyt otettaisiin Pauliinan puheenvuoro, niin ei tule kiireen. Ole hyvä, Pauli. Hyvä, kiva, kiitos ja tosi kiitoksia kutsusta, tosi kiinnostavaa nämä teidän kuviot ja näin, niin kuin sanotaan näin, että kun Kuntaliitosta joutuu katsomaan koko kuntakenttää, niin arvostan kaikkia toimijoita, jotka tuottaa kansallisia karttoja, missä näkyy jotain niin kuin toimia koko Suomen alueelta. Ne tuo itselle aina todella paljon iloa ja ymmärrystä.
Mä teen tällaisen pienen, mulla on ihan muutama dia, mutta mä ajattelin, että tämä pikkusen auttaa ehkä ymmärtämään, että mistä minä puhun. Mutta jos suoraan lähdetään, niin jos Erikan puheenvuorosta tulikin esiin, että meillä myös kunnilla on omia ilmastotavoitteita, ja käytännössä myös itse asiassa merkittävä osa suomalaisista asuu jo kunnassa, jolla on ilmastotavoite. Eli tämä on meidän noin vuosi sitten julkaisemasta kyselystä, joka kerättiin tiedot siinä 2023 vuoden loppupuolella, niin siinä tilanteessa niin 9% suomalaisista asuu kunnassa, jossa on ilmastotavoite, ja samoin niin aika merkittävällä osalla kunnilla on jonkunlainen ilmastosuunnitelma tai on valmistella ja ylipäätään ehkä tällaiset niin ilmastoasiat näkyy myöskin niin kuin yli puolella kunnista niiden kuntastrategioissa. Mutta se, mikä mä itse asiassa halusin nostaa, niin tämä nyt on meidän edellisestä vastaavasta kyselystä, jossa me perattiin oikeastaan niin kuin huomattavasti tarkemmin sitä, että mitä nämä kuntien tavoitteet on, ja tehtiin muutenkin silloin katoanalyysiä juurikin siitä, että onko meidän otokset tai vastaanko meille vähänkin niin kuin vääristyneesti, että vain ne kunnat, jotka tekee jotain, niin vastaa, niin todettiin silloin, että tällaista vääristymää ei ole, niin joka tapauksessa siis meillä merkittävä osa kunnista on asettanut ilmastotavoitteensa vuoteen 2030, ja toki tätä niin kuin selittää niin kuin isosti niin kuin Hinku-verkosto, jossa on niin kuin 99 suomalaista kuntaa tällä hetkellä jäseninä, ja heillä ei ole hiilineutraaliustavoitetta, mutta heillä on tavoite vuoteen 2030, eli päästövähennys, 80% päästövähennys vuoteen 2030 mennessä. Mutta tässä samassa porukassa on meidän isoimmat kaupungit, joilla on siis hiilineutraaliustavoite sinne vuoteen 2030. Ja nämä kaupungit on kyllä todella kiinnostuneita sekä luonnonnieluista että noista teknisistä nieluista ja siitä, että missä mennään niiden kanssa, koska kyllä siellä kaupungeissa suhtaudutaan vakavuudella siihen omaan tavoitteeseen ja halutaan niin kuin miettiä, että millä siihen päästään ja millä se sitten, kun tiedetään, että päästöissä ei päästä nollaan eikä lähellekään nollaa, niin millä se sitten se loppuosio sitten niin sanotusti kompensoidaan tai mikä tämä nykyinen termi nyt sitten onkaan, hyvitetään. Mutta tämä on niinku tavallaan, että kyllä myös kaupungeissa ollaan kiinnostuneita, ei pelkästään niin kuin elinvoiman näkökulmasta, vaan juurikin sitten myöskin sen oman tavoitteen takia myöskin nämä asiat kiinnostaa. Mutta sitten mä haluaisin nostaa oikeastaan, että tässä niin kuin reilu viikko sitten maanantaina julkaistiin kansalliset ilmasto- ja luontobarometrit, jossa mekin ollaan mukana. Niitä tehdään tällaisella isommalla kansallisella konklaavilla. Tässä kyselyssä oli aika paljonkin toiveita kunnille, ja mä nostin vaan nämä, jotka ei ole millään lailla relevantteja tämän teidän aiheen kannalta, mutta näette noita prosentteja, mitä siellä näkyy, että 76% suomalaisista on tätä mieltä ja 29% on sitä mieltä, että luonto pitäisi ottaa huomioon, ja 21% on sitä mieltä, että pitäisi varautua paremmin ja ilmastoriskeihin ja näin päin pois. Niin sitten oikeastaan mä halusin juurikin tästä vihreästä siirtymän näkökulmasta tuoda esiin sen, että suurta kannatusta tietysti sai se, että tavallaan toivotaan, että kunnat juurikin vahvistaa elinvoimaansa niin kuin tämän vihreän siirtymän avulla. Mutta sitten samalla se on myöskin niin kuin paikallisesti hankala tai ehkä niin kuin haasteellinen kysymys, että juurikin tämä paikallinen hyväksyttävyys kuitenkin rakennetaan siellä sitten niin kuin aina hanke kerrallaan, niin nämä luontonäkökulmat on noussut ja on nousemassa varmasti hyvinkin paljon tässä lähiaikoina, että näihin keskusteluihin, että tietyllä tavalla, että kun ilmastoasioista ei voi niin kuin puhua ilman luontoa ja luontoasioitakaan ei voi niin kuin oikeastaan ratkoa ilman ilmastoa, niin näen tulevaisuudessa niin kuin kulkemaan vähän niin kuin käsi kädessä. Niin jos nyt ajattelet, että tuossa edellisessä diassa oli niitä prosenttilukuja, jotka oli siellä 80 tienoilla, niin sitten tässä vaiheessa, kun puhutaan sit siitä, että niin kuin pitääkö rakentaa
sellaisia niin kuin päästöttömyyttä edistäviä voimalaitoksia, joista tulee luontohaittoja, niin se edelleenkin enemmistö on sitä mieltä, että kyllä, mutta itse asiassa kohtuu merkittävä osa sitten ei osannut ottaa kantaa enää tässä vaiheessa ja osa myöskin vastusti, että kyllä niin kuin nousee sitten niin kuin tämän tyyppisissä tilanteissa sitten se, että kuinka näihin asioihin sitten suhtaudutaan tällä tavalla, että ne ei ole niin kuin ihan niin sellainen ehkä niin kuin yksi ulotteisia nämä asiat. Mutta sitten samalla myöskin juuri tämä kompensaation niin kuin mahdollisuus myöskin nousi hyvin, että tavallaan, että jos sitä pystytään kompensoimaan jollain muulla keinoin sitten niitä menetettyjä luontoarvoja, niin silloin nähtiin parempana niin kuin tavallaan sellaiset hankkeetkin myöskin hyväksyttävämmiksi. Mutta me ollaan ehkä Kuntaliitossa juurikin niin kuin korostettu tätä, että kunnissa, että tavallaan se vihreän siirtymän pitää olla kestävää myös kunnille ja kunnissa. Että toki meillä niin kuin tämä niin kuin kaavoitus ja maankäyttö on se merkittävä väline, millä näitä vihreän siirtymän hankkeita edistetään, mutta että kunnat myöskin rakentaa sinne sitä infraa eli yksikään teollisuus tai tällainen hanke, vihreän siirtymän hanke ei niin kuin ilman oikeastaan niin kuin tyhjiöön, että siellä tarvitaan niitä teitä, tarvitaan puhdasta vettä, tarvitaan jätevedet pitäisi hoitaa jonnekin ja näin päin pois, eli siellä tapahtuu ihan tällaista perusinfrarakentamista myöskin ja tavallaan kunnille on todella tärkeää, että niin kuin arvioidaan niin kuin hyödyt ja haitat niin kuin kunnolla ja huolellisesti tällaisissa että tavallaan niin otetaan se tavallaan se kokonaiskuva haltuun ja myöskin ollaan niin kuin korostettu, että tätä kuntien välistä yhteistyötä myöskin siinä, että yritykset ehkä jonkun verran kilpailuttaa kuntia, niin tarvitaan myöskin sitä tavallaan niin kuin kuntien välistä yhteistyötä, että vähän niin kuin tiedetään, mitä alueella on vireillä, että jottei sitten, niin kuin sitten lähdetä rakentamaan jotain teitä jonnekin, johon sitten mitään investointia ei välttämättä sitten koskaan toteudukaan. Niin tämä on ehkä niin kuin meidän viesti, mutta laitan tuonne nettiin myöskin linkin meidän sivustoon. Ollaan kerätty tällaista artikkelikokoelmaa vihreän siirtymän näkökulmista, juurikin vähän niin kuin erilaisia kuntakeissejä siitä, että miten kunnat myöskin hyödyntää esimerkiksi erityyppistä rahoitusta siinä, että kun ne haluaa edistää vihreät siirtymää alueellaan, ja sitten siellä on jonkun verran myöskin juurikin tähän, miten erilaisia hankkeita on esimerkiksi koordinoitu kunnassa ja näin päin pois, mutta sinänsä asia kiinnostaa ja uskon myöskin, että uudet luottamushenkilöt näiden asioiden kanssa tulevat varmasti painimaan niin kuin seuraavan valtuustokauden. Kiitos, tämä oli tämä mun kommenttipuheenvuoro tässä näin. Kiitos Pauliina. Nyt olisi erinomainen tilaisuus teille esittää kysymyksiä kenelle tahansa alustajista tai kommentoidakin toki saa, että nostatte vaan kättä sieltä, niin kysyminen onnistuu tai laitatte sinne chattiin. Ei näy nyt tällä hetkellä käsiä siellä. Miten sä näet, Pauliina, mä käytän tilaisuuden hyväksi kysyäkseni, niin tämä kuntien välinen yhteistyö, niin tuntuu, että näissä elinvoimakysymyksissä erityisesti, niin kuntien yhteenliittymät voi itse asiassa olla niin kuin tässä nykytilanteessa aika vahvoilla, kun meillä energiajärjestelmäkin kehittyy tämmöiseen ekosysteemisuuntaan, jos me puhutaan vaikka just vetytaloudesta tai tämän tyyppisistä, niin onko se niin, että kunnat kilpailee enemmän keskenään vai onko kunnat yhdessä vahvempia? Varmaan tilannekohtaisesti vähän riippuen, että kyllä sitä varmasti on sitä kilpailua vähän samalla lailla, kun kunnat niin kun ajattelee, että väestö muuttaa juuri heidän oman kuntaansa, niin sitä ajatellaan, että ne hankkeet tulee juuri siihen omaan kuntaan. Mutta itse asiassa tätä alueellista koordinaatiota ollaan korostettu myöskin meidän kasvuohjelma, että Kuntaliittohan on tehnyt tällaisen kasvuohjelmapaperin, niin juurikin siinä, että tavallaan niin kuin juurikin tämän yhteistyön ja ehkä sen niin kuin synergiaetujen niin kuin saamiseksi. Ja esimerkiksi Uudenmaan liittohan on perustanut tällaisen vihreän siirtymän koordinaatioryhmän. Ja uskoisin, että tämän tyyppiset niin kuin,
järjestelyt varmaan niin kuin on ehkä niin kuin tulossa, että meillä oli tuossa RAFO eli rahoituksen johtamisen foorumi tuossa helmikuussa, niin siellä kovastikin niin kuin, myöskin meillä oli paneelikeskustelu aiheesta, niin nousi tällaiset niin kuin alueelliset task force tai nyrkit juurikin esiin, että juurikin sen takia, että niin kuin saataisiin tätä tällaista niin kuin yhteistyötä edistettyä. Mutta kun mä sinänsä ehkä ajattelin, niin kyllähän se on niin ehkä uuden tyyppinen toimintamalli myöskin kunnille. Aivan. Toinen asia, mikä tässä ei mietitytään, kerroa tästä ilmasto- ja luontoparametrista, joka on hyvin mielenkiintoinen ja siinä on varmasti paljon opiskeltavaa niissä tuloksissa niin kuin kaikille, niin onko sitä mietitty sitten kuinka paljon, että mikä on tämmöinen niin kuin ihmisten asenteiden ja käyttäytymisen välinen ristiriita näissä, että ainakin meille näyttäytyy niin kuin energia-alan edustajina tavallaan se, että sitten ihmiset kuitenkin, jos katsoo ihan viimeaikaisia lehtiotsikoita, esimerkiksi kaukolämmön hinta herättää sitten yhtä lailla niin kuin aggressioita, jos se pääsee yhtään nousemaan, niin onko tässä tämmöistä ristiriitaa? Ristiriitaa. Kyllä yleensähän on kyselyihin varmasti, kun tavallaan, mikä myöskin muun tyyppiset kyselyt, niin ne on varmasti sellaiset, että ihmiset reagoivat, tai mun mielestä siitä on tutkimustakin, että ihmiset reagoivat siihen sillä tavalla, että niin kuin vastaan niin kuin oletetaan, että heidän halutaan vastaavan, että myöskään siinä ehkä niin kuin ja myöskin se käyttäytymisen muutoshan on ollut tällainen, niin on todettu, että ihmiset niin kuin, toteaa muuttaneensa käytöstään enemmän kuin käytännössä ovat, että se on vaan sellainen, että myöskin ehkä olemme optimistisia kaikki myöskin muissakin asioissa, että toivomme, että pystyisimme muuttamaan enemmän itseämme. Mutta kyllähän se niin kuin noissa ehkä kyselyissä näkyy. Mutta sitten se minusta oli kiinnostava tässä nimenomaisessa tämän kerran kyselyssä, kun kysyttiin juurikin sitten myöskin näitä, että ketä äänestää ja mitä asiat pitääkö tärkeänä, että ilmasto- ja luontoasiat on niin kuin kuntavaaliteemana tärkeää, niin se oli muistaakseni, oliko se 67%, että se oli vielä kohteellisen korkea. Mutta sitten kun kysyttiin, että aikooko äänestää itse sellaista, jolle nämä asiat ovat tärkeitä, niin sitten se prosentti putosikin sinne 48. Niin se oli minusta tosi kiinnostavaa, kun oli ekana oli lista juurikin siitä, että on se 80% kaikesta oli, mitä kaikkien kuntien pitäisi tehdä. Ja sitten tulee se, niin kuin, että no, mutta en kuitenkaan aio äänestää tämän mukaisesti. Niin se oli mielenkiintoinen ristiriita kyllä siinä aineistossa. Kyllä. Nämä tietysti vaatii usein nämä vihreän siirtymän investoinnit paljon niitä pääomia ja tietysti se, mikä täytyy muistaa, on, että niitä pääomia on myös tarjolla ja meidän pitäisi pystyä Suomessa niitä houkuttelemaan, niin kuin Erika omassa esityksessään niin kuin toi esiin, niin tavallaan tähän biotalouden ympärille, tämän hiilidioksidin poiston ympärilläkin me puhutaan aika isoista investoinneista ja tavallaan me nähdään niin, että meidän pitäisi kaikin keinoin pyrkiä niitä investointeja houkuttelemaan Suomeen. Meidän tilaisuuksissa, joita on järjestetty tässä viimeisen parin vuoden aikana, niin meillä on ollut kansainvälistä mielenkiintoa näihin hankkeisiin investoida ja nämä yritykset hakee kohteita Suomesta. Ja se on hyvä pitää mielessä. Mutta onko vielä kysymyksiä siellä yleisöllä? Niin olisi hyvä tilaisuus vielä. Muutama minuutti meillä aikaa. Ei näy siellä kysymyksiä. Haluatko Pauliina sanoa vielä viimeisen sanan? Jos on paikalla niin kuin ehdokkaita, niin tsemppiä vaaleihin. Vaaleihin on varmasti niin kuin mielenkiintoinen valtuustokausi tulossa tuloillaan, että tosi tärkeiden asioiden niin kuin äärellä me ollaan ja tosi niin kuin teillekin korostui tämä kiireys, niin kyllä se korostuu noissa kunnissakin, että kyllä se siellä tavallaan on, mutta toki kunnissa, kun siellä on monia muitakin kiireellisiä asioita, niin aina niin tietyllä tavalla niin kuin sitä samasta huomion tilasta tietysti niin kuin kilpaillaan, mutta kyllä niin kuin sinänsä niin kuin näitä asioita pohditaan kunnissa kyllä tosi paljon ja
kiinnostusta niihin investointeihinkin on. Että hyviä vaaleja kaikille. Tähän me varmaan yhdytään Erikan kanssa. Kyllä, eli toivotaan kaikille tsemppiä vaaleihin ja muistakaa käydä äänestämässä. Se on tietysti toinen puoli tätä meidän kunnallista demokratiaa. Me laitetaan tähän vielä, jos viitsitte palautetta antaa meidän webinaarista, niin osataan kehittää sitä toimintaa tulevaisuudessa. Kiitos teille kaikille osanotosta. Kiitos Pauliina vielä kerran, että tulit mukaan meidän kanssa keskustelemaan. Ja kiitos Eerika sinne Harjavaltaan. Kiitos. Moi moi.